on 2 semmoista 2/5 telttapaikkaa. Ne molemmat viettää. Se toinen viettää vähemmän, mutta se on tuolla niemen toisella puolen tuolla niinkö rannassa. Molempien telttapaikkojen lähettyvillä on valmiit nuotiokehät. Siellä rantapaikalla on jotta rankoja siinä. Onpa kyllä vähän haastava tilanne. No niin, katsotaanpas nyt sitten 3. paikka. Ai. No siinä olisi tasainen paikka. Ja ilma vaan. No miten sä arvioit sitten, kun alkaa tuulemaan ja satamaan? Sehän se. Tähän kyllä tuulee kovasti sitten. Joo, se voi ottaa tuolta noita. Joo. Tultiin nyt sitten kuitenkin tähän samaan paikkaan, missä käytiin jo tuossa ensimmäisenä. Jos oltais heti jääty tähän, niin no on siitä varmaan jo 1,5 tuntia. Nyt pitää lähteä kyllä hakemaan ensimmäisenä vettä. Saa voimaa siihen. Mitä siihen saisi? Otat jämerän otteen siitä. Joo. Sitten sulla on tää väärinpää. Se on vaan yksi puoli. Se tunnet sen siitä reunasta, että kun se on terävä. Sitten ei enemmän kulumaan siihen. Noin. Ja sitten painat niitä vastakkain ja vedät työn. Ja kunnolla. Noin. Hyvä. Ja ei niinku silleen, että sitä täältä näin. Ei sitä, kun se menee kaasut hukkaan, vaan silleen, että se laitetaan siihen lähelle ja tempastaan. Niin. Tää on vähän hurjaa, kun ei tiedä yhtään mitä tuolla on niinkö tulossa. Niin tänne vaan lähtö. Eihän tämä pitkä. Hyvin menne. Onko sulla kuvaat päällä? Oh. Nyt pitäisi vähän ohjata. Joo, ei enempää. Toteuttaa nytkään. Noin.
meistä tultiin Inarijärvelle sitten seuraavaksi. Tää on ihan parempi sääkin. Oi, että on kirkasta vettä. Voi taivas. Siinä on synkkä. Niin on. Kaasu pohjaan. Aika uskomatonta, että joku on tämä ihan niinku siis itse tehnyt tämän. Yksin pistolapilla kai. Ja se niinkö tuo on luonnollinen lampi tuo. Se on yhdistänyt tuon lammen ja sitten nämä niinkö tämän niemen niinkö nämä puoliskot. Et se on kaivannut tuonkin tuon lammen toisen reunan tuolta, minkä mennään seuraavaksi. Oho, mitä ihmettä. Täällä on ihan siis lämminkin. Täältä on vasta vähän. Tää olisi kunnon tämmöset futonpatjat. No. No joo, onpa hieno juttu. Oh. Viime yön kun on tuolla palellut märässä ja suon vieressä. Niin täytyy sanoa, että tupa on nyt kyllä niinku enemmän kuin 100 jänistä. Sateiseen päivään on herätty tänäänkin. Onneksi saatiin olla yö tuossa autiotuvassa, kuivassa ja lämpimässä. Tässä vaiheessa täytyy tietysti tunnustaa, että meillähän nyt ei moottoriajoneuvon käyttäjinä ole oikeutta yöpyä autiotuvassa. Eli siis autiotuvat on tarkoitettu 1-2 yön yöpymiseen ainoastaan heille, jotka liikkuvat täällä luonnossa lihasvoimin. No, nythän täällä ei ketään muita on näkynyt, joten ehkä olisi ollut tyhmää sitten nukkua teltassa, kun tuo tupa tuossa on. Nythän tänä kesänä on ollut aika paljon sitä norovirusta suosituissa retkikohteissa ja yksi syyhän siihen on se, että ihmiset ei tee käsien pesua. Mulla on nyt tässä kokeilussa tämmönen ratkaisu, että mulla on tämmönen kasaan taitettava muki. Siihen menee 4 desiä vettä. Sitten mulla on tämmönen biohajoava ekosaippua. Ja ennen kuin lähden sitten tuonne Hyyskään, niin käyn hakemassa vettä. Ja vien nämä sitten riittävän kauas tuosta vesistöstä. Ja Hyyskäkäynnin jälkeen sitten saippua käsien pesu ja esimerkiksi toi norovirus, niin siihen ei tehoa mikään muu kuin riittävän pitkä saippua käsien pesu. Miten sen saa kiinni? Peräpuolella. No, jostain vaan. Hyvä. Onpa nätti. On nätti. Pidä siinä. Rauha. Otappa siinä.
kartta tässä. No niin. No. Hyvä. Onpa nää. Oh. Ari. Hyvä. Otitko saman taimenen uudestaan? No, me päästään vaan ihan taas. No. No se kauni. Joo. Todella originelli tapaus. Ja kun puhuit tuosta lähestyttävyydestä, niin tämä toinen sivunen onhan se No niin, annapa ohjeet. No niin, sitten otat sitä huika. Eikö tarvi ensin haistaa? Pitää haistaa. 3 kertaa haistat sitä. Läheltä sieltä. Huijaat. Ei näe. sanaa häkellyttävä, koska se on munkin mielestä häkellyttävä. Haista toisen kerran. Aivan uskomatonta, että se on niin tuore edelleen. Vielä kerran haista sitä. No niin, Huijaat. Eikä ole. Nyt otat sitten sieltä. Itse asiassa nyt erotin siltä jotakin semmoista toffeemaista. No niin, nyt te otat sitten toffeita sitten. Ja sitten pyörität sitä kieleä siellä suussa kieleen ympäri. Ja nielasit sitten. Ja sitten. Nyt vedät sisäänpäin. Vittu kun polttaa kieltä! Vittu tulee vesi silmistä. Onpa noin. Ei. Ei. Nythän kävi niin, että Surnu-Pekan tiluukset jäi näkemättä, koska tuosta Surnukoskesta ei pääse ton kopukan kanssa. Senhän voisi tietysti vetää ylös, mutta se on aika pitkä tuo koski ja siinä on liukkaat kiveet. Kappea ja mutkikas. Niin, on kapea ja mutkikaskin vielä. No sitten tostahan voisi lähteä kävelemään Linnuntietä semmonen vajaa 6 kilometriä. Ei siis oo tuommoista polkua tuo koko matka. Siellä on suota ja ihan, että pitäisi vähän niinkö suunnistaa. Tai ainakin se kartasta näyttää siltä. Oho. Tää oli ulkoapäin tosi pienen näköinen mökki, mutta tännehän mahtuu yöpyjiä tosi hyvin. Tilava ratkaisu. Joo, ei mitään hätää.
Siitä. Nui. Jumalauta minkä koko. On kyllä iso. Ja hampaakki. Joo, elää tänne tuo sitä. Hyi helvetti, elää tänne tuo. Jumalauta. Kuvaako sulla? Joo, koko ajan. No niin. Jaha. Hyvin lorisee nyt vedet tuolta lattian välistä. Mitä? Lorisee hyvin nuo vedet lattian välistä. Joo, hyvä. No niin, taas lähettiin. Oli tarkoitus päästä tuonne Suolisjärven pohjoiskärkeen, mutta täällä on sen verran matalaa. Tulee tommosia yllätyskiviä, että ei tällä moottorilla uskalla mennä. Ja niinku kuvasta näkyy, niin vastatuuli on semmonen, että ei tällä soutomillakaan ihan kauas pääse. Joo, 6 metriä sekunnissa on tuuli ja 11 metri puuskat ja niitä puuskia on vähän väliä. Nyt pelastaa tuo luoto tuossa meidän ees. Joo, ja sitten Päästä tuonne Kyyneljoen suuntaan, niin lähdetään sitten niinku etelään päin. Piti Sitten vähän muuttaa suunnitelmaa, kunhan nyt vaan päästä sinne. vesi on aivan mahdoton kirkasta, niin tuo myös hämmää sitten, että kun alkaa nämä matalikot täällä, niin että paljonko siinä sitten on loppupeleissä sitä vettä. Se vaan, että kun ei pysty yhtään arvioimaan, ei pysty yhtään arvioimaan tuota syvyyttä, kun nuo aallot rikkoo tuon vedenpinnan koko ajan noin pienille värreille, niin näkyy vaan, että matalikko alkaa, mutta vaikea arvioida sitten. Ja tuo puhelimen GPS ei näytä ihan kohilleen. Tässä on meinattu jo pari kertaa ajaa kiville pahkin. Vähän kapialta näyttää tuo. No, kokeilla. Käännä oikea. Oikea.
Hyvä. Tältä hyvät ihmiset näyttää silloin, kun vesistö on pidetty puhtaana. Nyt löytyi mahdottoman hyvä terveyspaikka. Siis varmaan paras tähän mennessä, mitä on täällä nähty. Ja mahdottoman kaunista. Suuntaan ja toiseen. Myräkkä. Sadealakka. Joo. Joo, onhan tässä jo. Joo, ei se mitään. Meillä on tuossa jo majoite valmiina ja kaikki. On pitkikset, kuorihousut, pitkähäinen paita, fleecepaita, kevyt untuva takki, kuoritakki, pipo ja hanskat. Sais jo pärjät. Ja mun ei varmaan tarvi edes kalastaa, kun sai justiin virvelin valmiiksi. Niin sieltä jätkä tempos. Harri. Ruokaharri. Mahtavaa metsää. Täällä on eri-ikäisiä puita. On kelottuneita puita. Linnuille hyviä paikkoja, pesiä ja on erilaisia lajeja, ei ole pelkästään mäntyä. Mahtavan näköistä tämmönen vanha metsä kautta ikimetsä. No niin. Täällä on nyt semmonen tilanne, että tuulee kuuskittain 12 metriä sekunnissa, sataa vettä ja me tehtiin silleen tyhmästi, että laitettiin teltta hyvän sään aikana semmoselle paikalle, että pääsee suoraan nyt tuulee sitten tuolta järveltä tähän. Ja saa nähdä minkälainen yö on tulossa. Ulkona ei ihan hirveästi viiti käydä eikä olla. Ja sitten tässä on vielä semmonenkin juttu, että on syönyt tänään aika huonosti ja on närästystä ja en tiedä, yöllä varmasti tulee nälkä, mutta sitten jos närästää, niin on vähän vaikea syödä noita mitä on matkassa täällä. Retkiruuat tahtoo olla vähän semmoisia, että ne provosoi närästystä. Mut joo. Tämmöstä täällä tällä hetkellä
semiperseestä. Täp. Että semiperseestä. Niin, mukava. Ja paska. Otetaan tuo yksi kivi ottaa sen oikealta puolelta. Eli me pitäisi tässä ihan se väriin. Okei. Tuo missä vihertää justi. Eihän se sinne mene. Sitten vaan tuonne vasemmalle. Näin. Näin sitä tuosta. Kyyneljarru. Jep. Onko kuka? Mm. No niin, nyt me ollaan tässä kivillä. Oh. Joo. Niin mennään. Puskenko täältä? Työnnänkö? Työnnänkö? Otatko sen mulankin? Aha, nyt lähdettiinkin sitten nurin nisko. Pitäisikö sulla kuiten istua? Okei. No, käännetäänpä nyt. Joo, pörrättää tältä puolelta. Sama kai se nuinkin päin on mennyt. Oletko käynyt? No, melkein nyt hävettää kertoa, mutta tässähän kävi niin, että olemme taas täällä autiotuvalla. Mikäs tän nimi nyt olikaan? Pisterin autiotupa. Ja sää ei ole nyt ollut ennustusten mukainen. Mehän siis ennen kuin tälle reissulle lähettiin ja katsottiin, että okei, ekat päivät on heikkoa säätä, mutta sitten tulee aurinkoista ja semmoista 14 lämpöastetta. Ja se ei ole nyt aivan toteutunut, eli nytkin sataa ja tuulee.
siihen malliin, että katsottiin nyt sitten parhaimmaksi ratkaisuksi tulla tänne Tuvalle uudestaan. Tää on suurin piirtein puolessa välin matkaa tuolta Kyyneljoelta sitten takaisin tonne meidän autolle. Tässä nyt sitten viimeinen yö ja huomiselle se on luvannut taas kovia tuulia. Joskus 2 aikaan alkaa puskittain 15 metriä sekunnissa. Tosi matala. Mm. Tää kesäloma tälleen lopussa. Oi oi. Ei tarvii juoda pullosta, mutta tulee suuhun suo. Pitäisikö meidän tänään käydä saunassa? Olisiko mitään? Nyt tulee iso aalto. Oi! Pitäisikö meidän näihin kuviin ja näihin tunnelmiin päättää? Vätsäri niinku video. Säät ei ollut ihan sitä, mitä lähdettiin tavoittelemaan, mutta ai kauhia. Oho. Maisemat oli hyvät. Hyvät kalavedet. Arkihuorethan tässä kyllä unohtuu.
viikon ilman puhelinta. Se on tehnyt hyvää. Mut joo. Seuraavan reissun mä menen kyllä ihan mieluusti jalkaisin.